Hei, nimeni on Johan Gröneck, olen saksalainen ja opiskelin myös Saksassa urheilu- ja voimisteluopettajaksi vuonna 2006-2009, eli pitkä aikaa. Ja sen jälkeen opiskelin joogaopettajaksi 3 vuotta ja työskentelin tuona aikana useissa organisaatioissa, kuten Saksan Rheumaliitossa, kuntosaleilla, joogastudioilla ja kuntoutuksen kursseilla. Ja ammatillinen kehitykseni jatkui Suomessa, jossa opiskelin hierojaksi 2018-2019 ja shiatsu-ohjaajaksi myös pari vuotta. Ja vuodesta 2020 lähtien olen työskennellyt omassa paikassa, eli vastaanottonassani hierojana ja toisinaan välillä tein myös personal trainerina. Nautin vapaa-ajan urheilusta, kuten lenkeilystä, pyöräilystä ja kuntosalilla kyllä käymisestä, kotiharrastuksista ja joogan harjoittamisesta. Saksassa työskentelin 5 vuotta urheiluterapeutina ja kuntovalmentajana, antaen sekä yksilövalmennusta että ryhmätuntia. Mulla oli silloin suunnilleen 30 erilaisia kursseja viikossa. Ja Suomessa vuoden 2020 asti ohjasin myös yksilö- ja joogaryhmän vielä mun kautta. Ja miksi minä hain? Eli hyvä kysymys. Haluaisin palvella uusia asiakkaita paremmin yritykseni, vaikka sain erinomaista koulutusta Saksassa silloin, mutta haluaisin päivittää ja kerätä tietoja niin monien vuosien jälkeen. Lisäksi asun hyvin lähellä koulutuksesta ja mikä helpottaa asioita. Vahvuus tai vahvuuksiani, eli kyllä osaan hyvin kuuntele, mitä myös opettaa haluaa, mitä asiakas tarvitsee. Tein yli 15 vuotta työskennellen ihmisten kanssa, eli enemmän ehkä terapeutin alueella, mutta tykkään kyllä liikumisesta ja just liikuntaterapeutin on tosi tärkeä ihmiselle. Eli se on jotain, mitä haluan myös antaa ihmiselle, liikunta iloa ja kiinnostus, miten kyllä vain itse tehdään, jos kroppa sattuu. Eli ei vain hieroja joskus auttaa, kyllä se on tärkeä myös, mutta myös mitä man itse tehdään. Ja tämä on todella tärkeä tiedä ja monet eivät tiedä, mitä pitää tehdä. Ja mulla on hyvä kyllä mieli, voit sanoa, että helposti mä näin, mistä ongelma tulee, mitä kyllä voi auttaa siihen. Ja lisäksi nautin ja fyysisestä aktiivisuudesta ja sen ilon jakamisesta muiden kanssa. Ja helppo ehkä löytyy aika opiskella sitten, koska mulla on oma yritys ja mulla on oma aikataulu. Eli hyvin kyllä pystyn järjestämään oman työaikaa 7 päivää viikossa. Eli aikaisemmin kyllä mä opiskelin muutama juttu Suomessa, mutta en saa siihen mitään apua. Onneksi pystyn tehdä kaiken itse. Ja viimeinen piste oli, minä myös haluan vielä kertoa minusta. Minä asun melkein 12 vuotta tässä Lahdessa. Mulla on 2 lasta, joista olen erittäin ylpeä. Ja nautin ja opetan heille myös, miten nautin liikunnasta leikisesti. Ja uskon, että oikeanlainen liikunta voi vaikuttaa positiivisesti tasapainon nykypäivään stressaavina aikoina. Ja siksi myös haluaisin inspiroida useampia ihmisiä tekemään niin. Kiitos paljon, että jaksat
kuuntele ja nähdään sitten. Moi!